Moi. Mitä naapuri? Tänä vaikka täällä makaat, meet töihin siitä. Joo, tässä vapaa päivällä. Et pakka töihin siitä. Häh? Mulla on vapaa päivä, mä sanoin. Minä olen koko kevään tehnyt 15 tuntia päivässä. Älä mennä nukahtaa rattiikolle niin väsyksissä. 15 tuntisia päiviä. En oo pahemmin joutanut lomaalla. Hieno. Mutta miksi? Kyllä töitä pitää tehdä. Ihmisen pitää tehdä töitä. Niin, mut niinku... Mikä järki tossa on? Ne ei uippi töihin. Mikä punkkari liänet? Vai juippi. No, ei mitään. Ihmisen pitää tehdä töitä. Miksi? Leipä maksaa, suola maksaa. Miten se niinku... Mutta ei joutenolosta kukaan mitään maksaa. Mitä sä selität? Sinäkin käyt jotakin osa-aikatyötä tekemässä vaan. Kyllä miehen pitää työtä tehdä. Mutta kyllä minä lähden takaisin työmaalle justihinsa nyt. Hauskaa työpäivä. Kukako sieltä tulee? Terve naapuri. Mitä se kloppi taas täällä istuu? Onko kala hämmenys? Joo, kala on. Mä oon ollut töissä koko päivä. Mä töistä. Yllätys. Eiku tässä katon, että... Kolme vanhalla oli jo rankamettäs, neljän vanhalla lypsin lehmiä. Etkö sä ollut jo 15 vuotta eläkkeellä? Eikö, 16. 16. Miksi et sä mene kalaa? Nauti elämästä. Kalaa ei oura. Pitää tehdä töitä! Töitä pitää tehdä! Miksi? Kyllä töitä pitää tehdä. Ihmisen pitää tehdä töitä. Miksi sitä pitää tehdä? Sulla on kaikki jo. Minen ollenkaan, minen ollenkaan hyväksy tuollaista lorvimista. Lorvi, tuollainen juipula on. No, moro. Mä lähden kalalle. On. Joo, lähdetään kohta. No taas kun sulla on vapaa lähimä, täällä lorvit vaan. Terve naapuri. Joo, mä se pojan kanssa mennä palloa pelaamaan. Onko sä joku sosiaalipummi? Etkö sä käy töissä ollenkaan? Mä käyn kyllä töissä. Mä teen osa-aikaista työtä. Mulla jää sitten aikaa niinku enemmän olla lapsien kanssa ja muutenkin nauttii tästä elämästä. Nauttia ja nauttia. Ei elämää mitään nauttimista. Elämää työtä! Niin? Millä säkin poika elät? Menisit töihin ja tekisit rahaa. No. No tulle vaan. Helpottiko? Mulla on auto. Mulla on talo. Mä käyn töissä. Kuinka paljon sillä pitää käydä, että olisi niinku tyytyväinen? Aina poika painaa. Heitä pitää tehdä! Eli jos mä tekisin saman kuin sinä, niin mitäpä luulet, jaksaisinko mä mennä poikien kanssa pelaamaan palloa? Onhan niillä koulussa koululiikuntaa ja kaiken näköistä jumppaa. Joo, koululiikunta. Hienoa. Minä en oo 30 vuoteen pitänyt päivääkään lomaa. Kiva kuulla. No. Ei mitään. Hyvä kesä sullekaan. Jes. Ei siitä. Moro. Ei. Älä.